Ja Lauri Alamylmäki, joka on tässä ensimmäisenä kehitetty Lauri tänne päin. Ja pääsit heti kommentoimaan tätä tärkeää voittoa, eli minkälainen peli sisällä, minkälainen peli se oli pelin? No, varmaan ihan viihdyttävä peli. Paljon tapahtui, kun päästiin pitämään palloa kontrolloimaan niin kuin haluttiin. Ja oltiin tarpeeksi maltillisia, niin saatiin ne paikat sitten lopussa. Niin saatte tuon KuPSin pelitilan melko hyvin pois. Mikä siinä teillä oli juomina? No ei, siinä oli, rassattiin pallo sinne minä haluttiin ja sitten tiedettiin videolta, oltiin katsottu, missä on ehkä ne heikkoudet niille. Sitten saatiin heti tila pois. Niin miten sitten teit tuon ratkaisun maalin, kerrotko siitä, Suosalo teki esityötä, kerrotko tarkemmin siitä ratkaisumaan, 2-1 ratkaisumaalista? No ei, siinä se kummempia Suosalo teki loistava haaston sisäänpäin ja siinä oli suora väylä laittaa pallo mulle ja siihen tuli ykkösellä takakulmaa kohti vai pumppi on yksi palvan kautta sisään. Niin, se on 7+1 tehot sulla tällä hetkellä, mitä mieltä siitä olet? No, se niin, pitääkin olla tavallaan. Ei ole ehkä viime kaudella tullut niin paljon, mutta siinä mielessä tyytyväinen, vielä voi parantaa. Niin, miten sitä, miten kauan sitä Ilveksen lentänyt jatkaa? No se jatkuu samalla itseluottamuksella ja meiningillä. Lähdetään voittamaan aika peliä, meillä on vaan voittaa. Kiitos Lauri. Annetaan mikki välillä Tuomakselle, kun häviää. Niin Tuomas, siellä oli tänään aika hyviä suorituksia, vähän huonompia suorituksia. Ja siltä väliltä, minkälainen oli KuPSin suoritus tänään? No mutta ei, noudatettiin pelisuunnitelmaa ekan puolen kanssa. Tokalla puolella päästiin 1-0 johtoon ja sitten meni 2-1. Niin, mistä tämä nyt, jos katsotaan sitä peliä kokonaisuutena, ehkä Ilves pääsi sitä palloa pitämään kuitenkin enemmän. Etkö päässyt kiinni Ilvekseen, mistä se mahdollisesti jo? Ei se ollut mikään ongelma, niin kuin sanoin. Niin, päästiin johtoon ihan suunnitelmien mukaan niin peli. Miten kommentoit näitä kahta ulosta, joiden tietenkin vaikutti lopputuloksiin? En kommentoi millään. Miten, millainen pettymys tämä nyt on? Tämä peli, kotipelit on tähän asti voitettu 11 tappio tuota kotipeliä alla nyt. Huhtikuussa edellinen tappio PK:lle 14.4. muistaakseni. No totta kai tuo on pettymys, isoja pelejä pelkästään, että loppukausi. Että nyt on sitten voitettava vieressä. Kyllä, kyllä. Onko pelaajille kysymyksiä lehdistöllä? Ellei, niin kiitos. Ja Jarkko Vissin kommentit luetaan tuossa. Sulla oli jotain kommenttia yleisöllekin tuossa loppuvaiheessa, mutta mitä nyt lehdistölle esimerkiksi, minkälaista kommenttia? Millainen Ilves tämä on? Mun mielestä Ilves on tänään aivan loistava. Eli kontrolloitiin peliä alusta saakka. Oltiin vieralla alustalla, niin ei edes harjoitella tekonurmalla ollenkaan, koska en halua rikkoa meidän rytmiä. Oltiin hyviä pallollisena, kontrolloitiin peliä ihan täysin. Ainoastaan KuPSin tilanteet tuli Salamin oman henkilökohtaisen taidon vuoksi, mitä me tiedettiin. Vietiin peliä, ohjauspeli toimi vähillä erikoistilanteita ohjauspelin ansiosta. Sitten sen jälkeen henkilökohtainen virhe, vastaisku, kulmapotku, maali. Sen jälkeen oli aika paljon ylämäkeä. Pojat jaksoi jauhaa omaa pelaamistaan, ei nostettu palloa liian nopeasti ilmaan ja tänään saatiin se palkinto. Eli mun mielestä hieno miehekäs esitys nuorilta porukalta. Niin onko tämä nyt perus Ilvestä tänä vuonna sitten tämä pelaaminen nimenomaan? No, ekaa kertaa tällä kaudella noustiin lopussa voittoon ja meillä on ollut paljon tällaisia pelejä, mitä me on viety. Mutta me ei ole kaikkia saatu vaan niskoja poikki, eli meillä voisi olla enemmän pisteitä. Mutta hyvä esitys, pojat on kasvanut kauden mittaan ja rauhallisia pallon kanssa. Pikkasen ehkä vielä tehottomia nallitus viimeisellä kommennuksella, mutta on ihan meillä paikkoja lähentäviä tilanteita. Eli hyvin pojat, toivottavasti jaksaa loppuun saakka. Niin, aika paljon oli kokoonpanon muutoksia edellisiin peliin. Mistä tämä johtui? Viisi pelaajaa vaihdoin avaukseen, eli meillä on 24 sopimuspelaajaa ja rotaation kautta me saadaan tuoretta voimaa joka peli. Kemia vastaan voi olla taas 5 vaihtoa. Eli mä oon tehnyt pojille selväksi, mikä on jokaisen jätkän rooli tässä jengissä ja käytetään vahvuuksia.
Niin, nuoret pelaajat käytti niitä vahvuuksia tänään todella hyvin. Soisalo, Alamyllymäki, voit olla tyytyväinen. On 36 vuotta yhteistyötä pelaajia. No joo, mutta kyllä Soisalo saa palautetta lopussa aika reilusti. Taas meidän suunnattu olisi puolustusvastuu. Eli se on sellaista tasapainoilla vähän ruusuja vai piskaa välillä. Niin annetaan sitten Rapaan. Rapaan kommentti. Todella pettynyt tietenkin päävalmentajana tänään. Tänään ei mennyt kaikki niin kuin piti. No, miten kommentoit omaa Kutsin peliä? Mun mielestä meidän pelaajat pelasi ihan hyvin. Meillä oli hyvä kontrolli ja tasapaino. Se meidän miehitys oli ihan kohdalla. Ilves pääsi pelaamaan muutaman kerran pallolla. Siinä oli pieniä vaikeuksia siinä prässissä alussa. Sen jälkeen puolella me saatiin mekin kuntoon ja ruvettiin painamaan sitä palloa toiseen päätyyn. Ja sitten sen jälkeen alkoi, kun me saatiin maali, niin alkoi tapahtua hassuja juttuja. Niin, voitko kertoa noista hassuista jutuista? Tietenkin voisi ajatella, onko Salamille puhuttu tästä keltaisten korttien saamisesta, vai onko tämä nyt tuomareiden ongelma sitten, vai Salamin ongelma, vai kenen ongelma tämä on? En mä tiedä, me tästä tulee isoja rankkareja, josta aina kertoo mielipiteen. Mun mielestä Juhan Holmqvist voi kertoa niitä, että mikä on. Voi ottaa isompa analyysiä ja kertoa, miten on mennyt. Mun mielestä hän on varmaan oikein. Mä tiedän, että tästä tulee iso penaatti, jos me kerrotaan mielipiteitä. Joo, miten tässä nyt jatkuu sitten? Pitää vaan nolota tämä peli ja nyt pitää ottaa isoja voittoja vieressä sitten. Totta kai. Mutta harmittava tappio tähän kohtaan ja mä tosi paljon meidän pelaajien puolesta. Me ollaan tehty mieletön määrä töitä ja me joka viikko jatketaan, että itse asiassa viikon täysillä. Ja sitten hassuista asioista niin sit näitä pelejä ratkotaan ja kääntyy. Ja ei meillä auta muuta kuin huomenna käydä tämän pelin läpi pelilliset puolet. Ja sitten niin olla viikonloppuna, meillä on 2 päivää poikkeusti vapaata, kun Seinäjoen peli on keskiviikko. Ja mä tiedän, että meidän pelaajat laittaa kaikkensa pelin myöskin Seinäjoella ja katsotaan, missä sitten ollaan. No niin, katsotaan sitten lehdistön kysymyksiä tähän väliin. Leidin taistelu jatkuu mitallista molemmilla joukkueilla.